miestä. Kulkeva konttori on rekkamiehen hotelli. Ja pennit revittävä irti tiestä. Tuhansia töitä, valvottuja öitä. Viikkoja tiellä, saada asfaltia niillä. Silmiä painaa, ei uni anna lainaa. Ei rekkamies, mikä pitää miehen tiellä. Me halutaan Jokerihuollon puolesta toivottaa kaikille faneille erittäin hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Ja muistakaa tulla perjantaina kannustamaan matchi. Ja Huollollahan luonnollisesti on aina joku joululahjatoive. Ja tänä vuonna se on, että joulupukki muistaisi Antti Jussi Niemeä, kun se on vaihtanut ihan uuden auton. Silloin tuommoinen Ford Ka vuosimallia, vissi olisiko 84. Taisi olla, ja Antti Jussi osti vaan siihen etutalvirenkaat uudet, että jos joulupukki voisi tuoda uudet takatalvirenkaat, niin Antti Jussi olisi turvallisempi ajaa. Se olisi kiva. Hyvää joulua munkin puolesta kaikille faneille. Nähdään peleissä. Moi!